Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun uutta videota. Mä en ole varmaan aikaisemmin esitellyt itteeni kovin usein ainakaan, niin mun nimi on Ken kaikille uusille seuraajille. Ja tää video voitais aloittaa tuolla lattiamaton maalauksella. Elikkä se vaivan kesäauto, lattiamatto on tuossa, se on tommonen harmaa. Ja tosiaan J-Z-täks 100 Mark 2 on kyseessä. Ja tosiaan tää on ajatus vetää mustaksi, eka imuroida kaikki liat siitä pois ja sen jälkeen lähtee maalaamaan se ihan vinyylimaalilla, spraypurkilla mustaksi ja harjata sitten se pinta siitä. Katsotaan sitten, että minkä näköinen siitä tulee. Jimmy's Garagen kautta tuli aikoinaan ne Chaser-penkit, NRG-penkit tosiaan kyseessä, ne violetit, mitkä siellä tällä hetkellä kiinni, ja Inkan autoon tulee kans NRG-penkit. Ja ne on nyt postissa matkalla, maanantai niiden pitäisi saapua ja katsotaan tämän videon aikana, että minkälaiset penkit on kyseessä. Aika härskit penkit on tiedossa, että katsotaan ne tossa sitten myöhemmin. Sen takia mä halusinkin nyt tän lattiamaton niinku vetästä mustaksi, koska mä haluan tän autoa kiinni, että pääsee sovittamaan niitä penkkejä, koska tuohon harmaaseen se väri ei mätsää niin hyvin. Sitten kun se on musta, niin saadaan se fiilis siihen autoon, kun ne penkit on siihen sovitettu. Se on nyt niinku imuroitu ja mulla alkaa työpäivä tässä 15 minuutin päästä. Mä taputtelen sen ja sen jälkeen mä ajattelin, että mä vedän sitä maalia tuohon päälle. Koska jos mä nyt maalaan, niin täällä on sitten ihan kauhea maalihaju ja se ei ole sitä asiakkaille kivaa. Niin tehdään se tossa myöhemmin. Vanhat rengaspussit siinä maton alla. Se on valmiina maalattavaksi. Siinä on imuri ja ove vähän auki. Ja ei siinä oikeastaan muuta kuin seuraavaksi sitten maalausta. Toinen puoli onkin nyt maalattu kokonaan. Se on ihan yhden kerran aika lailla vedetty. Tosi hyvin nappaa tuohon kiinni toi musta vinyylimaali. Ja toinen puoli olisi sitten vielä vedettävänä. Nyt on lattiaverhoilu ihan kokonaan vedetty mustaksi ja tosiaan pari otteeseen vedin. Mä en näe tarpeelliseksi, että enempää tarvii vetää valoa vasten. Totta kai näkee näin harjausjäljet, mutta se on kyllä ihan musta livenä. Ja kun auto menee paikalleen, niin tulee paneeleita ja lattiamatot ja keskikonsoli ja kaikkea, niin tää kelpaa oikein hyvin. Mulla meni kaiken kaikkiaan 3 pulloa, eli 30 meni tän lattiaverhoilun maalaamiseen. Ei malta odottaa, että olisi niinku maanantai ja ne penkit tulisi ja pääsisi tätä niinku huomenna sunnuntaina mahdollisesti laittamaan autoa paikalleen ja sitten maanantaina sovittamaan niitä penkkejä siihen. Katsotaan kohta puoli, että miltä ne sitten näyttää. Nyt on tää lattiaverhoilu tässä paikallaan ja kyllä tää musta lattiamatto tekee niin paljon tänne sisälle. Tosta pitää vielä noi pilareiden muovit, kattoverhoilu, hattu, hylly ja kaikki muutkin osat täältä ylhäältä tulee vielä mustaksi. Niin tänne tulee oikeesti semmonen siisti luukki. Vähän niinku tossa Chaserissa on. Voidaan tässä vilkasta. Katsotaan, me nappaa ton valo tuosta, niin näkyy vähän paremmin. Oli pakko käydä hommaamassa tämmönen. Tää oli joku 10 euroa vaan. Niin saa paljon paremmin sitten videolla esille kaikki. Tässähän vedettiin kattoverhoilla mustaaksi, kaikki pilarin muovit mustaaksi. Ja tuo semmosen tosi tumman luuki tänne sisälle ja mä itse tykkään semmosesta. Sama homma tähän sitten markkiin. Huomenna pitäisi olla sitten ne penkit haettavissa, mulla on huomenna vapaa päivä, huomenna maanantai, käydään sitten kimpassa koko perhe huomenna hakemassa ne ja sitten mä pääsen sovittelemaan niitä tähän autoon. Inka ja Bella menee tosta ruokakauppaa edellä ja me käydään Benkon monttuaakin. Käydään Benkukaan hakee ne penkit. Heippa!
Mäkä tässä heräsit nyt sopivasti. Väsyttikö sua? Mä en nukkunut yhtä. Et nukkunut yhtä? Huijat sä? Huijaa. Me tänään käytiin Bismon puolella ja Sittalin puolella. Ostaa vähän penkkejä, luokaa paljon. Mikä meininki? Tossa on penkku. Penkku on meidän ammattivalokuvaaja, videokuvaaja. Mikä meininki, Penkku? Hyvä. Nyt me lähdetään seuraavaksi kotiin päin ja lähdetään unboxaamaan noi penkit tuolta paketista. Ja tsekataan vihdoin, että miltä ne näyttää. Sieltä vähän näkyy jo penkin reunaa. NRG:n penkit tosiaan kyseessä. Täällä on niin paljon muotia. Tuntuu hyvältä. Kukuu! Kukuu! Ai vitsi, nää on kyllä makeet livenä. Ootsä menossa Bella istuun nyt siihen? Oota, pääsit ihan kohti istuun. Oota. Se on ollut mun mielestä. Heittäkää ihmeessä kommentti, että mikä teidän mielipide on näistä penkeistä. On tässä glitteriä. Ai on. Niinpä on. Ootas, otetaan vähän valoa. Mä luulin aluksi, että tää on ihan tämmönen tavallinen, mutta tässä on kans tämmöstä fleikkiä. Siisti. Mä käyn tänään sovittamassa tallipuolelle, että miltä noi näyttää, kun ne on siellä sovitettuna paikalleen. On tarpeeksi erilaiset ja ei varmasti tuu nyt heti vastaan täällä Suomen päässä. Jos just Inkalle heittänyt parina päivänä, tarvii mustat plehat ja tossa oli paketin mukana nyt yhdet ylimääräiset. Katsotaan, mitä nää näyttää. Eli kun lähtee tonne. Sä oot menossa himokselle. Tien päällä himokselle, niin nää voi heittää päähän. Se ei hyvä sekkaa. Pitihän sitten tulla heti tänne tallipuolelle ja mä nostan noi tonne paikalleen ja katsotaan, minkälainen se ilme siinä sisällä sitten on. No niin, sisustahan on vielä varsin purettu ja siinä on nyt sovitettuna nämä penkit ja tosiaan kun on musta lattiamatto, niin siihen tää räikeä väri niinku mätsää tosi hyvin ja on nämä mun mielestä tarpeeksi erilaiset kyllä ja tykkään tosi paljon itsekin tästä. Meillä tosiaan toi myynnissä oleva Nissan Elegrand E52, mikä on tuossa taustalla. Se on menossa tosiaan Kubelle ja äijille kiertueautoksi. Ne lähtee lämpäämään 50 senttiä. Kyseinen auto on tosiaan niillä sitten keikka-autona. Tuosta kyseisestä autosta otettiin tänään myös video tonne JDM Outletin YouTube-puolelle. Käykää ihmeessä ottamassa haltuun, niin siellä vähän laajemmin tietystä autosta videoesittelyä. Kube kesäauto jää meille sitten tänne säilöön nähtäväksi, niin tervetuloa ihmettelemään kyseistä Tauneissia. SK Autosoundi tosiaan päivitti hifit sinne. Se on pitkään ollut ilman toimivia hifejä. Niin nyt siellä on diskantit laitettu, etuoviin kajarit ja nyt se skulaa. Ja auton oman näytön kautta Bluetooth-yhteys.
Eilen illalla tuli tosiaan uusia autoja tänne myyntiriviin. Siinä Toyota Velfire Hybridi. Sitten tässä meillä on etuvetu BB. Tässä on vähän ikävät lakkavaudet konepellissä ja katossa, mutta se menee sitten maalaamopuolelle siitä. Tää on tosi spesiaalilla värillä muuten. Sitten toimeksiantona tuli asiakkaalle tää kyseinen 210-korinen Crowni. Siitä tuli sitten neliveto BB, tosi siistissä kunnossa. Sitten tässä meillä on Nissan Stagea. Ja täällä hallin puolella on sitten Toyota Crowni. Tää on ylimaalattu Japanin puolella tommosella oikein sähkösinisellä värillä. Ja kollegalle Miksulle tuli oma Toyota Aqua. Tällä se rullailee sitten jatkossa työmatkoja. Mut siinä on aika lailla video kulkassa. Me kiitän, kun katsoit videon. Laita ihmeessä kommenttiin, jos jää jotain mielen päälle ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja kanava tilauskaan, jos pahitteeksi. Me nähdään taas viikon päästä ja se on moro.